หนังเล่นกลางคืนโอ้ยาเนาะยาทางที่เราเข้ามาน้อยนั่นที่เลยรถเลยไม่รถทางที่เราเข้ามาเมื่อกี้นะครับยางรวยแล้วด้วยกัน Tätä on super. Kiusaat. Mày lên mày nằm mà. What happened? Tankimispaus. Tänään tankkaaminen syökkäys. Mamma kerran pölytiin bensan juoksumaan. Mä sen bensan juoksumaan siihen. Ja siitä vatsa. Diesel, eh? Ne on diesel. Gasolin. Ja siinä on siis. Näkää. Kyllä tsekka tankkaan ikka. Mitmes variant see on juba tanklast? Pudelid, automaat, päris tanklaja see. 4 siis. Ja siin kohalikud ehitavad. See hulluks. Paus on. Kõik kogunevad. Puldaril on probleem. Puldar, mis asja on? Tere. Nice. Thank you for watching.